Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan vähän survivalia ja mä aloitin uuden maan. Mä ajattelin, että mä rupean kuvaamaan uutta tuota survivalia, koska se vanha nyt vaan... No, se nyt vaan meni. Se ei oikein toiminut ja mä ajattelin, mä teen tässä silleen niinku... Heitän ton tohon. Dynamiclaist fasti. Sitten laitetaan quality. Nipmap levels ykköseen. Sitten laitetaan täältä muualta, mä en tiedä missä se on. Etitään. Details täältä. Sun ja muun. Sitten Stars. Okei. Eli tervetuloa uuden Survival-sarjan pariin. Huomasin just, että mulla on autojump päällä. Otan pois. Nyt on tarpeeksi asetuksia ainakin mun mielestä säädetty ja... No, kaikki kontrollit nyt ei varmaan oo täydellisesti, mutta vitsi nää on nopeita. Noni. Otetaan tästä kato muutamat possut. Tää kirve olisi voinut myös käyttää puun hakkaamiseen, mutta no, se nyt tulee myöhemmin. Mennään tänne ja katsotaan. Täällä näyttää olevan... Tuolla on lampaitakin. No niin, täällä on vähän kaikkea jopa. Täällä jopa on asioita. Otetaan tästä vähän puuta meille alkuun ja... mä ajattelin, että puhun näissä videoilla vähän asioista. Elikkä viime video otettiin ihan semi hyvin vastaan, eli ei siinä mitään valittamista, ja kiitos kun otitte sen hyvin vastaan. Ja mitäs kaikkea mun pitäisi sanoa? Videoita tulee semi-aktiivisesti varmaan, nyt ei mulla uutta sarjaa. Voisin kuvata Bridgesia ja Hunger Gamesia ja Survivalia. Mä ajattelin tähän Hunger Games osa kolmesta sen jouluksi. Toivois kuulostaa niinku suunnitelmalta. Mitä sä ootte mieltä? Antakaa mielipide kommentteihin. Ja mä ajattelin, että mä teen näistä jaksosta 15 minuuttisia about tiedolla, että ei ole liian pitkä, mutta eipä lopu kattominen ihan heti. Ja toivottavasti oikeasti tykkäätte. Jos tykkäätte, heittäkää peukkuu. Meinaan, mä käytän näihin videoihin aikaa enemmän kuin silloin, kun mä en käyttänyt näihin videoihin aikaa, eli jopa jonkin verran. Tuo oli tosi hyvä mainospuhe. Kiitos. Kiitos minä. Olen hyvä tässä. Mut joo, tehdään puukirves toinen samanlainen ja hakataan tää tästä pois. Ja mua nyt rupes ketuttaa. Ei, tolle. Noin. Siitä saatiin semmonen viimeinen rikki sieltä ja otetaan vähän tätäkin puuta tästä. Ja katsotaan, jos me löydetään jostain vähän lisää noita valkoisia lampaita, koska noista värjätyistä villoista mun mielestä ei pysty edes tehdä ihan tällaista perus, mikä tää sänkyä. Ja joo, otetaan nämä kaikki puut tästä, mitä me löydetään näin niinku äkkiseltään ja sitten ruvetaan vaikka kasaan, tai tehdään meille ensimmäinen, ekaksi semmonen ihan pieni kuoppa niin sanotusti, että minä majoittaudutaan ja sit mä ajattelin, että mä voisin tehdä semmosen ison kartanon. Jos joku tietää Masterin semmonen Muminan tutka, semmonen sarja, niin mä ajattelin, että voisin tehdä jotain sen tyylistä kartanoa. En tiedä, käy yhtä hienoa tai isoa, mutta niinku... Mä otan kommentteja vastaan ja ehdotuksia vastaan, että millaista mä voisin tehdä ja mitä kaikkea mä voisin siellä muuttaa sit, kun se alkaa valmistua ja kaikkea. Mut joo, hakataan tää kirves loppuun näitä puita ja... Sitten mennään vaikka tekee kuoppa, jos me löydetään jostain paikka sellaiseen. Koska turha meidän heti rupee rakentaa taloa, kun siinä vaan menee mopi heti. Kun rupee aloittaa semmoiselle kunnon isolla projektilla, niin ei sitä jaksa kyllä heti tehdä. Jos totta puhutaan. Otan tostakin toi puu. Joo, ja oikeesti kiitos ihmisille, jotka likäs siihen viime videoon. Ja muistakaa oikeesti kertoa muillekin tän kaverille, jos nyt yhtään sattuu kiinnostaa, että mä oon back. Ja... En oo lähdössä ihan heti ainakaan. Katsotaas muuten, vois laittaa renderitissä sen vitoselle. Se saattaa droppaa vähän FPS, mulla on 25 FPS. Mutta on 1.12.2, joten se nyt on ihan semi hyvä jopa. Tuolla on kaikki lampaita ja lehmiä ja kaikkea. Ei kun lampaita ja possuja. Ei lampaita ja lehmiä. Miskään mulla ei rendaa noin pitkälle toi? En tiedä, saattaa olla, että mä kuvaan. Tai saattaa olla siitä, että mä kuvaan. Saattaa olla, että mä kuvaan. Ei kai. Joo. Mihinkään mä tekisin sen?
meidän kuopan. Mä kattelin vähän, että toi tota meidän vieras oleva talo. Ei kun talo, kun toi. Kumpu näyttää semmoiselle, että mihin mä voisin porata tonne alas semmoisen pienen paikan, mihin mä voisin jäädä. Koska tässäkin on vuori, tai tommonen niinku, mikä tää maini varmaan, että en mä siinä ihan halua. Kyllä. Voisiko kyllä katsoa, mitä siellä on? Ouch. Täällä on ainakin lampeja. Jaa. Hei, ironia muuta. Otetaan tää tosta ja ruvetaan mainon vähän ironia meille. Joo. Mut oikeesti kiitos. Kiitos kaikille, jotka jaksaa katsoa näitä videoita, vaikka tää onkin vasta toinen video sen jälkeen, kun mä oon back. Oi oi. Ihanata. Ihanata olla back. Kohta joululomakin. Sitten vähän aikaa. 2 viikkoa aikaa tehdä videoita. Ei yhtään paha. Ei tässä toi tohon. Mulla on kato dynamic lights päällä, niin näkeekin jotain. Vois laittaa sen niinku fastilta pois ja laittaa sen niinku, mikä tää on, fast ja fansille. Niin tota, sit se näyttää tosi hienolta, kun se menee tosi smoothisti. Mut toisaalta kun mun FPS nyt on mitä on, niin ei ehkä. Ja mä oon todella tyytyväinen siitä, että tää lisättiin vihdoin Minecraftiin tää smooth lightingi. Eiku dynamic lightingi. Like niin. Ja meillä on iron fulleihin jo ironit. Me ei edes tarvita iron fulleja. Vitsi, tää ei ole nopeeta mainaa. Vitsi, tää on ihan täynnä ironia tää luola vaan. Niin mä en lähdy vielä toistaiseksi yhtään mobiika. Mä tarvitsin vähän hiiltä, se voi olla niinku todella paljon parempi. No vitsi, seuraavaksi voisi olla Timua. No ei, toi ei toimi. Meina, heti kun mä sanoin, että mä voisin käyttää niinku Timua, eiku tota... Hei, kuunnelkaa. Nyt en tykkää. Joo, me tullaan myöhemmin tänne vielä katsoa, että missä muualla täällä on vähän luolaa vielä, niin... Mut nyt ei kyllä jaksa. No, mutta otetaan nää hiilet tästä ja... Se olisi sitten valmis. Mennään pois täältä luolasta, mä tykkään täällä olla. Olla täällä olla. Joo. No tota, se oli semmonen seikkailu, ottaa mustakin lammas. Joo. Mihin me tehtäis meidän hieno base? Ei nyt onne. Tää on kyllä semmonen paikka, että ei. Et ei kyllä ihan. Mennään tänne päin. Tossa on possuja, me voitais pistellä niitä poskeen kohta, mutta... Tuo kuulosti hirveen raalta, mutta... Minkäs teet? Mennään tänne. Montakohan leveä voisi tehdä? Voisi tehdä semmosen niinku... 4 tai 5 leveä. No, 5. Kyllä, kiitos. Mä teen tähän portaat ja kaikki ihan vaan sen takia, että se näyttää hienommalta sitten. Joo. Joo. Mut antakaa ehdotuksia, millaista taloa voisi tehdä. Mä ajattelin semmoista masterin kartanoa. Jos joku oikeastaan kattonut mun minna tutkaa, niin mä nautin. Noin, nyt on hienompi. Sitten tänne taas vähän alemmas ja... Vitsi, tää on vaikeaa. Katsotaan, jos me löydetään tästä jotain semmoista pientä. Ei varmaan mitään luolaa kyllä, mutta hängetään siihen semmonen pienen pieni niinku alue, mihin me jäädään. Mä olisin voinut tehdä tästä vaan semmosen 3 leveä, mut minä päätin olla ahne ja teen 5. Mut minkäs teet enää?
Joo. Töks. Ja boks. Ja reps ja kops. Tää on viimeinen. Ei, tää on viimeinen. Joo, se oli viimeinen. Tää oli tosi huono paikka placeata. Mutta meillä tulee kohta yö tänne. Mä en tykkää yöstä. No niin, nyt sitten äkkiä vähän syvempi tästä meidän hienosta luolasta. Mut niin, tähän syvä tästä. Sitten mennään varmaan nukkumaan, kun tehdään se luola tänne. Valmis vihdoin. Oh my god, se oli pitkä urakka. Se oli oikeasti sikesti tosi kauan tehdä tää. No mut tästä vielä 10 minuuttia pätkää eli videota tehdään vielä ja tehdään tässä rappuset tänne. Tehdään tällaiset. Otetaan vielä yksi kappale ja sitten tehdään saman verran näitä. 12 ja 12. Ja otetaan tästä pois. Ja sitten mä ajattelin, että mä voisin tehdä semmosen niinku tällaisen. No vitsi. Sitten heitetään tähän johonkin tohon vaikka crafting table ja otetaan tosta vähän lisää kiveä ja tehdään neljä niitä ja niitä pitäisi riittää aika pitkälti. Kyllä, ne riittää aika tasan. Ja sitten tähän puusta vielä tofferarappusia, jotka riittää ehkä puoleen väliin. Itse asiassa vähän yli. Me tarvitaan enää tästä vielä yksi kappale. Noin. Ton verran. Mulla soittaa Skypes. Oman tabletilta. Toivottavasti mä oon laittanut, älä häiritse tilaa Skypes. No joo. Anyway. Tää oli ihan kivaa pelata. Vitsi, mä sammutan oikeesti ton. Vitsi, kun ne ei tajua lopettaa. Vääntyhää meitä. Jaa, mutta en pelaa niitten kanssa tän kuvauksen jälkeen, koska ne on ihan mahtavia kavereita. Tai kaverit ja kaverit, mutta pelifrendejä. Niin. Mä periaatteessa koko yön tein kuoppaa mulle. En mitään muuta. Noin. Sitten otetaan vähän tätä. Noin ja noin. Noin. Toi oli ehkä vähän liikaa. Tai ei mikään tää nyt. Niin, piti tehdä semmonen uunideerus tänne alas. Jolloin voidaan sulattaa vähän meidän hienoja luomuksia. Eli ja sitten ottaa tästä vähän hiiltä seinästä. Ja antaa sen hiiltyä. XD. Olipas hauska vitsi. Vitsi, mäkin oon luova ihminen.
Mut joo, jotain 5 minuuttia tätä jaksoa enää ja sit se voisi olla siinä ja me ollaan saatu kuoppa valmiiksi ja mikä tän kuopan nimi ikinä onkaan sitten. Otetaan vähän pirusti hiiltä lisää ja tykätkää videosta, koittaa saada mitä parikymmentä likeä vaikka. Täyttää tää, koska mä häiritsen jos täällä tänne jää jotain onto. Ja sitten saatiin 5 rautaa tosta ja sitten tähän toinen uuni. Mut sit laittaa se niinku tähän. Sit voitais laittaa tähän joku niinku sänky vaikka näin päin tai näin päin ja sit laittaa tohon vielä vaikka uuni tai jotain. En tii. Ja sit käyttää toi tila jotenkin todella hyödyksi. En tii. Saa nähdä. Ehkä me ei laita tohon mitään, vaan me laitan tää tänne. Ja sit mä laitan tonne tuolle chestä ja tuonne vaikka joku kaivos. Niin mun piti tänne laittaa ton verran vaikka ja tohon tollanne. Ja sit me voitais tehdä chestejä. Ja niitähän tehtiin näin. Ja sit me voidaan vielä tehdä toinen kappale ja itseasiassa kolmatta me ei enää pystytä, mut meillä oli 1 valmiiksi jo. Eli me voitais laittaa vähän chestejä niinku. Mitäs tähän? Mä haluan vielä itse asiassa yhden chestin, please. Ei toi kyllä riitä. Tähän 3 chestiä. Vielä. Siitä ja toi pois. Ja niin. Tää piti. Ei vitsi, en mä tarvin noin paljon sulatettua kive. XD. Se kyllä lähellä. Laittaa tonne vaikka noin. Rautaa on saatu jonkin verran. Niin, me voitais muuten nyt tehdä tää meidän sänky. Mikä tehdään näin. Sitten me heitetään 3 villaa tohon noin. Valkoinen sänky. Mä häiritsee nyt, koska mulla ei ole mitään muuta kuin keltaista. Nähdään joku hieno väriaine tuot. Tämä voisi olla just tää pinkki ollut hei. Magneetta dai. Olisiko tällainen hieno? Ei, ehkä tää. Jos mä näen täältä jostain niin semmosen niinku ns vaalean sinisen, niin se voisi olla tosi hieno. Hei, otetaan täältä bobi tai jotain. Saatiin sieltä luita. Ei yhtään paha. Löytyisköhän täältä mitään semmoista sinistä tai. Tuolla on ainakin lampaita. Mutta en mä kyllä sinistä näe. Ainakaan sinistä kukkaa. Otetaan tosta vähän sokeriruokoa. Ton verran. Laitetaan sitä kasvamaan tuohon viereen. Tossa on lampaita, me ei tehdä niillä mitään nyt. Ja pitäis vaan käydä tälleen. Ja nyt me tehdään kivikuokka. Noin. Ja sit me itse asiassa rikotaan nää tästä. Koska sit me saadaan niinku löydetään nopeammin tohon. Tähän. Päästään nopeammin. Eli me voitais tehdä niinku 1, 2, 3, 4, 5. Sitten 1, 2, 3, 4, 5. Tää niinku tähän keskelle tällainen. Tää sit katso siihen sit niinku ns keskelle semmonen ihan pieni läntti. Sit tää vielä tähän. Joo, toi ihan hyvä idea. Mennään tänne ja tähän äkkiä tollanen sanko vettä ja
Joo. Missäköhän lähellä vettä? Tuolla laava ei mistä kyllä tarvita. Tää on lähi varmaan tää vesipaikka. Eiku tossa. Check your receipt book. Receipt. Receipt. Voisi katsoa täällä ulkoa, kun tää menee pimeäksi tää. Katsoin, että se on symmetrinen, koska mä häiritsee epäsymmetrisyys. Onko täällä toisella puolella jossain lähellä vettä vai? En tiedä. Voitais tehdä tähän. Joo, me tehdään se niin kuin näin päin. Sitten me tehdään niin kuin tähän samanlainen. Niin täällä pitäisi varmaan olla mukaan jossain vettä vai? Täältä on laavaakin vettä. Nice. Onko siellä hevosia? Eikö ne ole lehmiä? Ah, tossakin on vielä. Nice. No ei tarvi juosta tässä kovin kauas. Nyt tähän tästä meidän todella hieno kasvima. Tai pelto. Mut joo, mä teen semmosen tosi simppelin. Ja silleen, että siinä ei pysty päästä juokse kukaan. Otetaan tästä vielä muutama siidi. Kolme riittäne. Joo. Mut mä teen sen ensi osassa sitten. Mä heitän tän puunäkkiä pois tästä. Mä häiritseltä. Joo, kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys tälle videolle oikeasti. Mä voin sanoa, että niinku, mä oikeasti tykkään tehdä tätä sarjaa, vaikka tämä onkin vasta ensimmäinen osa. Ja, nähdään seuraavassa jaksossa tai videossa ja siihen asti se olisi ciao. Ja hei, hei.